ukkokin, mutta tänä aamuna pari tuntia niin perustukset valettiin. Se on aika hauska homma, kun rakennukseen valetaan perustuksia, niin sehän on semmoinen niin kuin juhlahetki, että hei, nyt meillä on tämä fundamentti olemassa, että tästä on hyvä rakentaa. Meillä on nyt perustukset, jotka on, nämä ei ole betonia, mutta nämä on melkein yhtä kovat, ja tästä on sitten hirveän luontava huomisaamuna 9:00 ruveta jatkamaan, kun nostetaan sitten muutaman tunnin aikana niin seinät pystyy. Eikö näytä aika upealta jo nyt tässä perustamisvaiheessa?